Päivää vaan kaikille. Minä olen Janne Asikainen ja tulen THL:stä. Ja tulin tänne puhumaan yhdenvertaisuudesta palveluissa. Ja tulen itse tuolta tietotuotannon puolelta ja tämä esitys keskittyy pääasiassa sinne tietotuoteasioihin. Mutta näytätte sen verran virkeille vielä tässä vaiheessa päivää, niin puhutaan vähän lakiasioita. Lyhyesti yhdenvertaisuuteen liittyen. Eli meillähän on olemassa tämä yhdenvertaisuuslaki, jonka tarkoitus on edistää yhdenvertaisuutta ja ehkäistä syrjintää. Ja kun RAI-tiedossa on aina tapana raportoida kaikkea, mikä on huonosti, että sitä korkeimmat luvut, mitä huonommin menee, niin tähänkin tuli näköjään poimittua tämä syrjintää koskeva kohta, vaikka toki siellä olisi ollut yhdenvertaisuuttakin koskevia asioita. Eli tässä laissa, ja, eli ei saa syrjiä minkään henkilöön liittyvän asian vuoksi. Ei edes savolaisia saa syrjiä ja sorsia, vaikka ei aina ymmärretäkään. Ja toisen kohdan sieltä poimin tämän välittömän syrjinnän, josta silmiin pisti tuon vertailukelpoisen tilanteen. Eli ei saisi asettaa ihmisiä eri arvoisen asemaan samassa tilanteessa. Ja sitten laki, jonka koko nimeä ei jaksa hengittämättä tai hengestymättä sanoa, eli niin sanottu vanhuspalvelulaki. Siellä mainitaan yhdenvertaisuudesta, että palvelut on järjestettävä niin, että ne ovat kunnan ikääntyneen väestön saatavissa yhdenvertaisesti. Sitten vielä yksi laki, mikä löysin itse, niin tuota sosiaalihuoltolaissa heti alussa siinä niin on lain tarkoitus, ja siellä tuo taas kolmas kohta pisti itselle silmään, eli on tarkoitus turvata yhdenvertaisin perustein tarpeenmukaiset, riittävät ja laadukkaat sosiaalipalvelut sekä muut hyvinvointia edistävät toimenpiteet. Se niistä laista. Pysyitte vielä hereillä, hyvä. Mutta sitten mennään tuonne RAI-vertailutiedon ja yhdenvertaisuuden aiheeseen. Seuraavassa tietotuotesijoittelua, varoitus. Tässä on, mitä THL on tarjolla, näitä RAI-tietotuotteita eri pohjana. Siellä on tietysti nämä kentällä tehdyt RAI-arvioinnit, jonka pohjalle kaikki tämä raportointi perustuu. Siellä on tämä peruspalauteraportti, sitten on palveluntuottajille on tarkoitettu palauteraporttikin, mutta sitten tietokantapuolella on Easy Ridereita ja sitten palvelunjärjestäjille tarkoitettua RAI-tilaajatietokantaa ja järjestäjätietokantaa. Ja tänään näytän esimerkkiä yhdenvertaisuuteen liittyen, ja se on tuolta järjestäjätietokannasta sitten. Pikkusen tätä arviointitaustaa Suomen maasta, eli tästä näette RAI-arvioitujen osuuden palvelujen saajista, miten se on kehittynyt eri palvelutyypeissä. Eli tuolta kotihoidon 30% aina tuonne vanhaan kotihoito on sitä kuolevaa kansanperinnettä, mutta tehostettu palveluasuminen, ehkä siellä ollaan yli 35, taitaa olla 36% valtakunnallinen peittävyys. Ehkä yhdenvertaisuudessa voisi ajatella, että reilu 60% suomalaisista eivät ole yhdenvertaisessa asemassa, kun eivät saa RAI-arviointia osakseen. Vähän käristettynä. No oikeastaan näillä
tämmöisillä ihan valtakunnallisilla luvulla ei aina paljon tee. Toki nämä on semmoinen hyvä referenssi aina siihen omaan toimintaan. Tuossa oli aikaisemmin, oliko Päivi Nurmi-Koikkalaisella, oli esityksessä Hesarista poiminta tältä päivältä, ja itsekin tuossa aamulla luin, siellä oli pääkirjoituksessa niinkin läheltä liippaava aihe kuin osakeasuntojen hintakehitys. Mutta siellä oli koko maan tasolla hinnat oli nousseet 0,9% nyt helmikuussa vuoden takaisin verrattuna. Mutta sitten taas otettiin vähän tarkempi tarkastelu siinä, niin pääkaupunkiseudulla nousua oli 2,7%, mutta koko muussa maassa laskua 0,9%. Eli aina se, että miltä näkövinkkeliltä asioita tarkastellaan, niin voi näyttää hyvinkin paljon erilaiselle tulokset. Tässä on tosi jo tuo palvelutyypit otettu vähän niin kuin tarkemmaksi segmentoinniksi. Mut millekäs sitten näyttää Suomen maassa maakunnittain tämä sama tai RAI-arviointien osuuspalvelujen saajista. Tässä ei ole enää tätä palvelutyypettäistä jakaumaa, vaan ihan kaikki RAI-arvioinnit 75 plussassa. Ja 2016 vuosi johtuu taas siitä Hilmo-tietoihin linkkaamisesta, jota vasten näitä arviointeja peilataan. Itä-Suomi näyttää erittäin synkälle, matalalle luvut tuolla Pohjois-Savo, Pohjois-Karjala ja Etelä-Savo. Ikävä kyllä, en ole syypää ehkä siihen. Mutta muissa maakunnissa tuolla, mitkä on pidempään ollut käytössä, niin varsin hyvä tilanne. Toisaalta taas se puolet palvelujen saajista eivät saa tätä hyvää RAI-kohtelua. Katsotaan sitten vielä tarkemmin Uudenmaan tilannetta. Miksi aina Uusimaa maakunnista tai pääkaupunkiseutu, niin täällähän ollaan ilmeisesti aika myöntyväisiä tähän sote- ja maakuntamalliin, mitä tässä eilisiä uutisia on seurannut. Eli Uudenmaan peittävyydet näyttää tälle. Muutamia kuntia, joissa ei ole RAI ollenkaan käytössä, niin ne on pudotettu tästä nyt pois sitten. Sitten lyhyesti tuosta RAI-järjestäjätietokannasta. Sen sisältämiä tietoja on ollut aika monesti näissä seminaareissa esillä, mutta niille, joilla se ei ole käynyt vielä tutuksi tai ei muuten päässyt tutustumaan, niin lyhyesti siitä. Se on nyt semmoisen pari vuotta ollut yhteisrahoitteisen toiminnan organisaatiolla käytössä. Eli siinä tietoja tarkastellaan palvelun järjestäjän näkökulmasta. Meillä nämä palauteraportit on siis siellä palvelun tuottajan näkökulmasta, ja tässä se on järjestäjä. Tietoja tarkastellaan kuntien tai kuntayhtymien ja maakuntien näkökulmasta. Ja tuohon on listattu sitten näitä mahdollisia käyttökohteita. Eli pystytään tekemään alueellista vertailua vaikka maakunnan sisällä naapurikuntaan tai maakuntien välillä, kunhan vähän laajennetaan vielä käyttöä. Voidaan seurata palveluiden kohdentumisen toteutumista. Kohta tulee siihen liittyvä esimerkkikin tästä. Pystytään tarkastelemaan erilaisia palvelutarvesegmenttejä ja miten näissä segmenteissä palvelut toteutuvat. Ja sitten tietysti ajassa tapahtuvia muutoksia, eli palvelurakenteiden muutoksia pystytään myös seuraamaan. Ja näillä kohti tietenkin näitä yhdenvertaisia palveluja tämän vertailutiedon avulla päästään. Ja siis tuolla segmentoinnilla, kuten tuo asunto-osakkeiden esimerkkikin osaltaan sanoo, niin segmentoimalla päästään niin kuin tarkempaan vertailuun, ja sitä kautta tämä yhdenvertaisuutta pystytään hakemaan.
Ja nyt kun ollaan tällä aluetasolla, että ei olla enää siellä palveluntuottajatasolla menossa, niin täällä on sen verran arviointeja pohjalla, että pystytään tekemään erilaisia segmentointeja eri ominaisuuksien suhteen. Ja tässä järjestäjätietokannassa nämä segmentointi on mahdollista tuon alueen, mikä jo mainittiin, ajan suhteen pystytään seuraamaan. Palveluntuottajissa on mukana julkinen yksityinen jako, eli sitä jakoa pystyy tarkastelemaan tarkempiin palvelutyyppeihin, että onko kotihoidossa, ympärivuorokautissa hoidossa, tehostetussa palveluasemuksessa, missä palvelutyypissä asiakas kulloinkin on, niin sitä tarkastelemaan. Sitten on nämä palvelutarvesegmentoinnit, eli kognitio- ja arkisuoriutuminen. Siellä on erilaisia tai kolmiluokkaiset segmentoinnit käytössä. Ja lisäksi on iän suhteen pystyy tekemään tätä rajausta. Äskeisessä oli 75 plussat siis poimittu tähän peittävyyksiin. Otetaan sitten yksi esimerkki täältä järjestäjätietokannasta yhdenvertaisuuteen liittyen. Tuossa on vähän jakaumaa. Tässä on nyt otettu segmentointiin tämä kognitioluokat. On yhtenä luokkana nolla. Sitten on CPS-arvoilla 1 ja 2 ja 3-6. Ja vähän näette lukumääriä siellä, että mitä missäkin kunnassa on. Mutta otetaan tuosta toi heikentyneen kognition luokka sitten jatkossa tarkempaan tarkasteluun. Eli halutaan tarkastella, minkälainen on kotiin annettavien palvelujen asiakkaiden profiili eri kunnissa. Tai oikeastaan, että minkä verran heikentyneen kognition asiakkaita hoidetaan kotona vielä. Ehkä olisi järkevämpi kysymys tässä. Mutta siis Uudenmaan RAI-kunnat on poimittu tähän vuosi 2017. Viimeisin tämmöinen suht täysi aineisto syksyn osalta nyt ei vielä ole arviointeja saatu tai ollaan tässä saamassa juuri niitä. Ja ikäryhmä 75 plus, tämä heikentynyt kognitio, palvelutarveryhmä. Ja noista äskeisistä kunnista jouduttiin muutama kunta poistamaan vielä sen matalan arviointipeittävyyden vuoksi, että on sitten reilu vertailu. Ja tuolle se sitten näyttäisi. Siinä on asetettu nyt sitten laskevan järjestyksen nuo, että missä kunnassa eniten kotona hoidetaan tuon äskeisessä kalvossa olevia heikentyneen kognition asiakkaita ja noita muilla määreillä. Eli tästä esimerkistä on nähtävissä, että Karkkilassa on eniten tämän segmentin asiakkaita kotona tai kotiin annettavien palvelujen piirissä. Ja Vantaalla vähiten. Ja taas sitten jos kääntäen tätä ajattelee, niin Vantaalla reilu 30% on sitten siellä ympärivuorokautisen puolella näistä asiakkaista, kun taas Karkkilassa vain 14%, eli siinä on melkein 20% yksikön ero. Mutta esimerkiksi tämmöistä tietoa on tältä järjestäjätietokannasta kaivettavissa. Eli tässä, no Matti nosti tuossa aikaisemmassa esityksessä tuon tehtyjen ratkaisujen jakaumaan, niin vähän siihen liittyvää asiaa.
mutta onko itse RAI-järjestäjä tietokanta yhdenvertainen? Tällä hetkellä se on vain yhteenraotteiseen toimintaan osallistuvien käytössä, mutta miten se jatkossa sitten on? Matti on verähdien vartijana. No ei ole. Matti on ajanut tämän avoimen julkaisun ja tietotuotannon asiaa täällä. Ja kyllä mä nyt vähän niin pähkäiltiin, että tämän vuoden aikana tämä tulee kaikkien käyttöön, järjestäjätietokanta. Hieman täytyy vielä varmistaa sitä, että tieto on ymmärrettävää ja selitteet kunnossa ja muuta, että ei hirveitä iltapäivälehtiotsikoita sitten, ei olla Hesarin pääkirjoituksessa saman tien sitten, jos ei ymmärretä mitä tietoa sieltä saa. Sori Matti. Matti auttoi paljon tässä esityksen teossa ja minä heti rankaisin sitä täällä. No joo. Teija Hammar oli laitto tuossa aamupäivällä oli viimeistelykuva. Olen siis saapumassa loppuun. Viimeisessä kuvassa oli kevään, oliko se kirsikkapuu jostain Japanista taisi olla. Itsellä on melkein ajallisesti yhtä kaukana Siilinjärveltä, melkein yhtä keväinen kuva omalta takapihalta. Ja siellä on semmoinen metristä 2 metriin tuota lunta vielä edessä. Mutta kiitoksia. Joo, Satu Helin. Ja tästä koko päivä oikeastaan ajattelen niin äärimmäisen hyvä, kun on tämän RAIn ympärillä työskennelty. Ja tässä lopussa oli tämä, että kuinka paljon sitä nyt käytetään ja mitä se on nyt runsaan tai lähemmäs parikymmentä vuotta vissiin ollut kaiken kaikkiaan Suomessa käytössä ja lisääntynyt, mitä itse pidän hyvänä. Ja tuossa olin mukana tässä kärkihankkeen ikääntyvien ja omaishoidon kehittämisjutussa, niin otin muutamia kertoja sen esille, että eikö pitäisi ottaa tavoitteeksi se, että meillä olisi samankaltainen mittari, koska joissakin asiankirjoissa on kuitenkin tämä vertailtavuuden käsite lipsahtanut sinne mukaan, joko tarkoituksellisesti tai kukaan kriitikko ei ole ymmärtänyt poistaa sitä, että koska se ei sitä mittaa, sitä saat, mitä sä mittaat. Ja tämä nyt kuitenkin on markkinoilla käytössä olevista mittareista niin ainut, joka niin kuin myös tieteellistä näyttöä pitää takanaan. Ja tuossa edeltävä puheenpitäjä kivasti kärjistikin tänne, että kaikki ei ole ihan samanvertaisessa tai yhdenvertaisessa asemassa, kun eivät pääse samanlaisten arviointikäytäntöjen osaksi. Että kyllähän se mittari, mitä käytetään, niin se ohjaa meidän havaintojen tekoa, se ohjaa meidän käsitteiden käyttöä ja se ohjaa sitä kautta myös siihen palvelutuotantoon. Mutta tuossa kärkihankkeen ohjausryhmässä ainakin siinä vaiheessa, niin pidettiin sitä tärkeänä, ettei ruveta mitään suosimaan. En tiedä, onko ministeriön kannanotto asiassa muuttunut, mutta ainakin tätä kautta, jos nämä maakunnat nyt tulee, niin voisi olettaa, että yhä useampi ilmeisesti pääsisi sitten tämän saman järjestelmän osalliseksi, että se sotesta. Näin, kiitoksia oikein paljon, että